Mitä oikein teit sille oppilaalle? Hän on sairaalassa sinun takiasi. Vielä yksi tällainen tapahtuma, niin erotan sinut tästä koulusta. Mutta rehtori, hän sen aloitti. Niin, kyllä. Kuulemma vahingossa heittämä vedet päällesi, joka ei edes kuulemma ollut hänen syynsä. Ilmoitan tästä asiasta sinun vanhemmillesi. Sillä tämä on todella vakavaa. Saatoit jopa tappaa hänet. Hei please. Mä lupaan, että ei toistu. Minun on pakko kertoa heille, koska he ovat ainut, jotka voivat vaikuttaa sinuun. Tämä keskustelu on ohi. Voit lähteä. Teinit. Viittisikö pistää tän huomenna kouluun? Joo, jaha. Hei oikeesti. Tää on tärkeetä. Ja sun, niin kuin mun siskona, pitäisi auttaa. No sori nyt kun mä en jaksanut huomioida. Mulla on tärkeämpikin tekemisiä. No, mitä siis ajattelet pistää päälle? Tuu tänne. Meillä on pieni ongelma täällä. No, oh hell no. Mitä vitjaa te teette meidän kämpässä? Oh kappas. Uudet oppilaat tuli. Käyttekö te koulua? Te ette voi olla tosissanne oikeesti kouluakaan. Mun on siis niin pakko viitata tästä. Älä käyttäydy kuin lapsi. Ja muutes, meistä ei tulekaan noin vähälysiä kuin sinä. Ja arvaa mitä käy, kun sä täytät 30. Hei, palataan nyt aiheeseen. Mitä te teette meidän kämpässä? Joten alkakaa kauppia täältä, roskasakke. Ihan vaan tiedoksi, että huone 358 on meidän. Niki, mitä asia sulla on? 2 henkilöä nimeltä Emily ja Emma haluaisi tavata sut välittömästi. Fine, päästään sisälle. Niin. Kertooko me se asia kauniisti? Ei. Okei. Mitä sä tulet tekemään? Meidän asunnossa asuu 2 pimboa ja ne väittää, että niillä on mukaan se asuntoon, vaikka se on meidän. Mitä sä oot mennyt tekemään? Sen talon piti olla aina meidän. Teidän vanhemmat soitti minulle eilen. Ja sanovat, että te ette enää asu hotellissa. Ed. Miten sä luulet, että me ehditään kaikkiin niihin miitteihin ja tapauksiin? Jos me asutaan 10 kilsan päässä keskustasta. He sanoivat, että te suostuitte siihen. Suosuttiin päivään, ei siihen asti kunnes ollaan 18. No mitä mä voin tehdä nyt asialle mitään? Talo on jo myyty. Sä vitsit perut sen myynnin! Miksi sun pitää antaa ne vielä sille pimmoille? Miksi sun pitää antaa ne vielä pimmoille? Ei! Sori toi. Mut missä me sitten asutaan? Kotona. I hate you. Mitä tälle huoneelle on käynyt? No se, et sä muutat tänne. Ja me tehdään tänne remppaa ja sä saat itse sisustaa sen. Oikeesti? Kulta, eestään kerran. Okei. Mutta mä veikkaan, että noit sun tämänkertaisia tulee vielä monta. Kuka sen tietää? Oh yes. Mutta se remppaa varmistusta huomenna, kun oot tullut koulusta. Aa. Miksi tää huone on tyhjä? Koska sä muutat Rikin koppiin. Mitä? Onks Riki vielä elossa? Riki! Kuka on hyvä paikka? Riki, ulos. Mitä se teki väärin? Ihan sama. Okei, mutta nyt asiaan. 1. Et nuku koirankopissa. Vaan me sisustetaan tää huone ihan niinku sä haluat. Tapetit, tavarat, kaikki mitä sä haluat. Kiitos tosi paljon. Kiva, kun sä otat mut vielä avomielisessä vastaan.
uudestaan tänne kotiin, vaikka mä oon asunutkin monta vuotta pois. On kyllä kiva, kun tytöt on taas yhdessä. No hei, mut missä mä nukun? Katos. Hikki tuli takas. Vitsi mikä dorka. Älkää, please. Ootko myös takas sinne sun luuserilaas? Sä et ikinä tule muuttumaan. Sä jäät vaan aina luusariksi. Minne matka? Dorka! Antaaks sä kyytiä? Joo. Miksi te teette näin mulle? Koska sä oot. Fifi, please, ei nyt. Dorka. Kyllä mä selviin. En mä oo enää dorka. So open your eyes and see. Haloo. Käy tsekkaa sun Petmail. Nyt. Okei. Hän oli niin hieno ystävä. Ja nyt hän on kuollut. En tiedä, pystynkö kestämään tätä. Mä lupaan itselleni, että mä löydän sen, kuka tän teki. Ja kostan sille kaikesta. Mennään siistiytymään ennen kuin muut tulee. Mitä täällä on tapahtunut? Ettekö se kuulu? Pretty Liarsien Pelle kuoli. Sen ruumis löydettiin eilen. Anteeksi, mitä? Ei voi olla totta. Eikö se oo kamalaa? Kuka hirveä pystyisi tekemään niin? Ai sen takia kuuluu se kiljontaa 7:30. Meidän talosta kuuluu pelkkää huutoa ja kiroilua. Mä menettiin Sashan. Mä jään vaan kattelemaan. Häh? OMG! Mitä? Milloin sä muodonmuutoksia oot tehnyt? Pari viikkoa sitten, kun muutin tähän kouluun. Oliko jossain poissa? Joo, 3 kuukautta. Emili varmaan innostui, kun näkee sut. Minne se muuten meni? Lähti etsii Sossaa, koska sen just paras kaveri kuoli. Oo. Varmaan tuskallista. Niin, miten mä silleen tuntenut koko tyyppiä, joten ei mua kosketa kauheasti. Mennään etsiis Emily. Sasha! Sori siis, mut mä en nyt oikein pysty puhua. Tää on niin rankkaa. Voisit sä häipyä, ennen kuin mä annan sun turpaa? Fine, mut mä vaan yritin auttaa mun siskoa. Mä yritin vaan auttaa mun siskoa. Hailey, mitä sulla on tapahtunut? Siis sun karvanväri on ihan erilainen. Mä tein muodonmuutoksen 2 kuukautta sitten, koska mä en tykännyt yhtään minkä värin mun turkki oli. Ai jaa. Soiks eka kello jo? Ei se vielä soinut. Mut sen pitäisi soida kohta. No, siinä se oli. Mistä teillä tuossa on tunnit? Mä oon A3-ryhmässä, mun muistaakseni. Ja mä oon A6. Ja Emili oli joku A5.
A4, mut silti lähellä. Okei, mun on parasta mennä, koska meidän opettaja on tosi ilkeä, joten pada. Miten sä tietää, että siellä on ilkeä opettajasta se toka päivä? Mistä mä tiedän? Mikä tunti sulla? Enkku. Mulla myös. Mennääks? Joo, mennään. Niin, Emma, saanko mä kysyä? Miksi teidän tyyliset mallit on koulussa? Koska tulevaisuus? Mitä sä tarkoitat? No, meidän ihastuttavat vanhemmat sanoo, että meidän työt loppuu, kun me täytetään 30, ja sen takia me tarvitaan koulutus. Au, no entä sun... Neiti Freeman, tunti alkaa pian, joten voitteko lopettaa tunteiden keskustelun? Joo, sure. Whatever. Emma, eikö sun sisko oo tän koulun suosituin? Juu, kyllä. Se ämmä on mun sisko. Ja se käyttäytyy aina ihan kun mä en ois mitään, vaikka mä oon sitä paljon parempi. Mulla on yksi idea. Millä sä voisit päihittää sen? No kerro. Tiedättekö missä Sasha on? Sillä mä en nähnyt sitä tällä tunnilla. Sasha lähti kotiin. Joten turha sun on sitä koulusta etsiä. Sasha lähti kotiin keskellä koulupäivää. Mun pitää mennä. Mitä mä oon tehnyt? Mä hirviö. Anna pakka vasta pois. Siis? Tee sitä miltä tää näyttää. Ei tietenkään. Mitä mun pitää tehdä, että sä et kerro äidille? Sovitaan näin. Mä en kerro tästä äidille, enkä isälle. Mutta sä kerrot mulle, miksi sä teet näin? Mä näytän. Ton.